Suomi ottaa tänä vuonna näyttävästi osaa jo 39. kertaa järjestettävään Moskovan kansainväliseen elokuvafestivaaliin. Festivaalin pääkilpasarjassa on mukana Visa Koisokanttilan ohjaama ja käsikirjoittama Kaiken se kestää. Tämä käsittelee sellaista tematiikkaa, joka on minua oikeastaan askarruttunut koko aikuisikäni, että mitä tämä seksuaalinen vapautuminen ja arvojen murros ja muutos silloin merkitsi 70-luvulla ja miten se vaikutti ennen kaikkea meihin lapsiin. Tulisit takaisin kotiin. Eikö sulla jotakin epäselväksi? Toki mä toivon, että jokainen tämän elokuvan katsottua niin miettisi tietysti omaa lapsuuttaan, mitkä asiat on muokanneet itseään, mutta ennen kaikkea niin kuin vanhemmuutta. Millaisena esimerkkinä me halutaan olla omille lapsillemme ja mitä me halutaan välittää heille. Koisokanttilan tausta palkittuna dokumenttielokuvaohjaajana tuntui elokuvaa tehtäessä. Se vapaus, minkä meidän ohjaaja pystyi luomaan meille kuvauksissa, semmoinen vapaus, missä tulee semmoinen olo, että pystyy tekemään mitä tahansa ja antaa ja tekee niitä virheitä, niin se on aika harvinaista. Suomalaisosanottoa Moskovassa täydentää Aki Kaurismäen kahden elokuvan näytökset sekä Jörn Donnerin osallistuminen pääkilpasarjan tuomaristoon. Festivaaliahan on maailman täynnä, mutta Moskovalla on nyt oma erikoisasemansa ja mitä minä nyt voin päätellä, niin kyllä se on hyvin erittäin vaihteleva tämä ohjelmisto. Ja tässähän on ei pääpaino, mutta jonkunlainen paino on Aasiassa. Kaiken se kestää kilpailee Moskovan elokuvafestivaalin voitosta 13 elokuvan joukossa. Suomalaiselokuva keräsi kiitosta heti näytöksen jälkeen. Честно говоря, боялась, что финское кино будет немножко скучным и медленным, но мне очень понравилось, очень красиво снято. Suomessa elokuvan tulossa teattereihin syyskuun alkupuolella.